Oikein hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa työsuojeluhallinnon verkkoseminaariin. Tässä verkkoseminaarissa autamme teitä arvioimaan, milloin työtä voi tehdä esimerkiksi kevytyrittäjänä ja milloin taas kyseessä on työsuhde. Kouluttajana toimivat juristi Aki Eriksson ja tarkastaja Mikko Järvenreuna. Minä olen Virpi Vento ja toimin tilaisuuden tuottajana. Teitä osallistujia on ilmoittautunut mukaan lähes 1600. Tähän alkuun kerron vähän meistä, eli työsuojeluviranomaisesta, niin tiedätte, mistä näkökulmasta lähestymme tätä aihetta. Työsuojeluviranomainen valvoo, että työnantajat noudattavat työelämän lakeja. Joskus valvonnassa törmätään tilanteisiin, joissa on epäselvää, onko kyse esimerkiksi kevytyrittäjyydestä vai kuuluisiko työn suorittajalle työntekijän oikeudet. Meidän tehtävänä on selvittää asia ja tarvittaessa velvoitamme työnantajaa hoitamaan työnantajan velvollisuudet. Valvonnan lisäksi annamme neuvontaa sekä työnantajille että työntekijöille. Työsuojeluviranomaisina Suomessa toimivat aluehallintovirastojen työsuojelun vastuualueet. Sitten muutama käytännön asia. Jos teillä herää kysymyksiä esitysten aikana, voitte kirjoittaa ne kysymysosioon. Se löytyy puhekuplakuvakkeen takaa. Emme kuitenkaan vastaa kysymyksiin nyt, vaan käsittelemme niitä myöhemmin podcastissa. Kun podcast-jakso on julkaistu, saatte siitä tiedon sähköpostilla. Tämä esitysmateriaali on jo nyt saatavilla tapahtumasivulla työsuojelu.fi/live37. Huomaa, että osoite kirjoitetaan ilman ö-pisteitä. Tilaisuus tallennetaan ja tallenne julkaistaan samalla sivulla lähipäivinä. Tallenne tekstitellään myös englanniksi ja ruotsiksi. Nyt toivotan teille antoisaa verkkoseminaaria ja siirrän puheenvuoron Akille. Laitetaan ensin kuva täältä näkyviin, pieni hetki. Ole hyvä, Aki. No niin, kiitos Virpi ja oikein hyvää ja aurinkoista huomenta. Sitä varmaan tässä kohtaa vielä saa toivottaa, kun kello on 10 juuri ylittänyt. Tosiaan tänään on tarkoitus puhua tavallaan kevytyrittäjyydestä, mutta mä itse haluan sanoa, että meidän pääsisältö itse asiassa on se, että miten määritellään se, onko kyseessä työsuhde. Ja me lähdetään sisällöllisesti siitä, että tietysti mikä on tämä viitekehys tai tämä maailma, jossa me elämme, työ pirstaloituu ja mitä muuta voisi olla kuin työsuhde ja toisaalta mitkä on ne työsuhteen ja yrittäjyyden keskeiset erot. Tämä alkuosa on enemmän sellainen ehkä yleiskatsaus tähän teemaan ja johdatellaan aiheeseen. Myöskin käydään sitä, että miten voidaan varmistaa sitä, että onko kyseessä yrittäjyys vai työsuhde, jonka jälkeen sukelletaan sitten tähän ehkä tämmöiseen niin kuin tiukkaan asiaan, eli työsuhteen tunnusmerkkeihin ja siihen kokonaisharkintaan, joka tähän oikeussuhteen luonteen arviointiin myöskin kuuluu. Tämä osio päättyy sitten tarkastajan Järvenreuna-osuuteen, jossa tosiaan käydään sitten läpi tämän tällaisen itsensä työllistäjän näkökulmasta. Eli jos ollaan päädytty näiden aikaisempien oppien kautta siihen, että meillä on kysymys tällaisesta itsensä työllistämistilanteesta, niin minkälaisia työturvallisuusvelvoitteita yhteisellä työpaikalla on. Eli siihen lopetamme tämän aamupäivän osuuden. Mutta niin kuin sanottua, niin tämä ei ole ihan helppo. Se tuli huomattua myöskin teidän esittämistä kysymyksistä, joista kiitän jo tässä kohtaa. On niin kuin tärkeä ymmärtää, että kun me puhumme työn tekemisestä, niin sitä työn tekemistä sitä voidaan järjestää aika monella tavalla. Siis työsuhde on tietysti semmoinen niin kuin pääasiallinen työn tekemisen tapa, mutta meillä ainakin terminologisella tasolla, ja miksei ihan oikeastikin, niin puhutaan työosuuskunnista, laskutusosuuskunnista. Tämä kevytyrittäjä terminä on sellainen, joka toisaalta aiheuttaa paljonkin hämmennystä, ennen kaikkea siksi, että sellaista tavallaan ei lainsäädäntö tunne, sitä ei missään määritellä, ja toisaalta eri tarkoituksissa. Siis meillä saattaa olla niin, että se on markkinoinnillisesti tällainen ilmaisu, jota on hyvä käyttää tai on totuttu nyt jo käyttämään, että meillä on jonkinlainen yrittämisen muoto, joka on ehkä byrokratialtaan kevyempää. Siihenhän tämä termi viittaa ja tässä kuitenkin niin kuin tämä kevytyrittäjyyden ajatus siitä, että meillä ei ole säännelty mitään erityistä kevytyrittäjyyttä, eli periaatteessa tämä
myöhemmin esiteltävä oikeussuhteen luonteiden, eli siis työsuhde vai yrittäjäsuhde, siinä välissä niin tämä kevytyrittäjyys on ikään kuin tällainen kauppanimi, jota aika yleisestikin nykyään käytetään. Toisaalta puhutaan toiminimiyrittäjistä, erilaisista alustatalouden toimijuuksista, jos nyt näin sanotaan. Ja toisaalta tätä samaa oikeussuhteen luonteen arviointia tehdään sitten tällaisiin ehkä no sanotaan osakeyhtiön osaomistajiin. Siinäkin meillä saattaa olla niin, että omistat osan osakeyhtiöstä ja silti toimit työsuhteessa. Ja näitä myöhemmin tulevia oppeja siitä työsuhteen olemassaolosta niin voidaan yhtä lailla myöskin soveltaa siihen suuntaan. Yhtä lailla myöskin sosiaalisen työllistämisen muodot, erilaiset työkokeilut ja tämän tyyppiset asiat, niin näissä on merkitystä sillä, miten työsuhde määritellään. Ja tällaista palkaton harjoittelu myöskin lisääntyy ja käydään hiukan läpi sitä, että miten tämä tällainen niin kuin palkattoman harjoittelun versus työsuhteen, niin miten se rajanveto, niin nämä myöhemmin tulevat tunnusmerkistötekijät soveltuu myös tähän arviointiin, niin kuin myöskin perheenjäsenenä työskentelyyn. Eli tällä tavalla voidaan ymmärtää, että aika laajasta kokonaisuudesta tai on paljon rönsyjä suhteessa erilaisiin työntekemisen tapoihin ja kaikkia pitää peilata tähän työsuhteen olemassaoloon. Ja se, miksi tällainen oikea oikeussuhteen määrittely on tärkeää, niin on tietysti valvova viranomaisen kannalta se, että tiedetään, valvotaanko lakia vai ei, mutta tietysti työntekijän ja tämän työn tarjoajan näkökulmasta niin aivan yhtä tärkeämpääkin, totta kai tärkeämpääkin on se, että mitä lakeja siihen oikeussuhteeseen sovelletaan. Ja kun määritellään tämä työsuhde, niin koko työlainsäädäntö tulee sovellettavaksi. Eli käytännössä sieltä tulee työsopimuslaki, työaikalaki, vuosilomalaki tällaisina niin kuin työelämän peruslakeina, niin sieltä tulee paljon oikeuksia ja velvollisuuksia työnantajalle, työntekijälle, mutta myöskin sitten työterveyshuoltoon liittyvää normistoa, työturvallisuuteen liittyvää normistoa, kaikkea sitä, missä tavallaan soveltamisalana on työsuhteessa työskentely. Sen lisäksi tällä on liityntää sitten verotuskysymyksiin, erilaisiin vakuuttamiseen, tapaturma- ja eläkevakuuttamiseen liittyviin kysymyksiin, mutta myöskin esimerkiksi oleskelulupaprosesseihin. Ja tässä on nyt sitten tavallaan ehkä pieni ero, eli voi olla niin ja onkin niin, että meillä näissä eri no sanotaan vaikka verotusmenettelyssä tai oleskelulupaprosesseissa, niin meillä on joko siihen prosessin kulkuun liittyviä eroavaisuuksia tai meillä on mahdollisesti siihen varsinaiseen verotuslainsäädäntöön liittyviä asioita, jotka saattaa sitten olla syynä sille, että tällainen puhtaan työoikeudellinen tulkinta tai sitten tämä verotusmenettelyssä, mihin polkuun sitä ohjautuu, niin näissä saattaa olla siis hienoisia eroja. Ja se näkökulma, joka meillä tässä webinaarissa on, niin se on tällainen puhtaan työoikeudellinen. Mutta se, miten se konkretisoituu, että työlainsäädäntö tulee voimaan, kun kyse on työsuhteesta, niin silloinhan siinä on kysymys siitä, että työntekijä on tällaisen niin kuin vähimmäispakottavan, heikompaa suojaavan lainsäädännön kautta, niin työntekijällä on siis oikeus palkalliseen vuosilomaan, sairaslomaan. Toisaalta siellä on näitä lakisääteisen työterveyshuollon palveluita, siis oikeus siihen, että työnantaja järjestää työterveyshuollon ja siellä lakisääteisen työterveyshuollon sisältö, hän ei välttämättä siis sisällä sairaanhoitoa, mutta siihen kuuluu terveystarkastuksia, kuuluu tämän työn turvallisuuden ja terveellisyyden arviointia ja tämän tyyppisiä asioita, eli sitä kautta sieltä tulee tällaista selkänojaa. Toisaalta tämä tapaturmavakuutus, ammattitauti- ja tapaturmavakuutus tulee työsuhteiselle. Ja tällaisia erilaisia työsuhdeturvan, eli ihan pelkästään jo sen oikeussuhteen jatkuvuuden esimerkiksi kautta, niin tulee sellaista heikomman suojaa, joka lainsäädäntöä noudatettaessa niin takaa sen, että tällä heikommalla neuvotteluosapuolella on tällaista tiettyä selkänojaa ja sitä kautta turvatumpi asema siinä oikeussuhteessa. Totta kai myöskin, mikäli esimerkiksi alalla on työehtosopimuksia tai työehtosopimus, niin silloin sieltä tulee tietysti koko joukko muitakin työsuhteeseen kuuluvia etuja, jotka nimenomaan työsuhteessa tehtävässä työssä siihen oikeussuhteeseen kuuluvat ja tulevat tavallaan automaattisesti noudatettaviksi.
Toisaalta sitten taas yrittäjällä sen sijaan, niin siihen liittyy tietynlainen vapaus tai aika paljonkin vapautta neuvotella siitä, miten, milloin, toisaalta mihin hintaan ja kenelle sitä työtä tekee. Eli vapaus toisaalta on sen yrittäjyyden ehdoton valtti, vaikka tietysti sitten voidaan hiukan kysyä ja kyseenalaistaa myöskin sitä, että minkälaisia ne sidonnaisuudet siinä työsuhteessa on. Niitä siis totta kai on enemmän kuin yrittäjäsuhteessa, mutta tämä ehkä senkin haluan sanoa jo tässä webinaari heti alussa, että siis tähän lisääntyneeseen ja helpotettuun yrittäjyyteen, jota kevytyrittäjyys siis ehdottomasti parhaimmillaan on, niin se on hieno juttu. Ja se, että se yleistyy niillä aloilla, joihin se sopii, niin se on tietysti aivan upea asia. Mutta se, mitä varten päätettiin, meillä on tietysti aika paljon kysymyksiä tähän liittyen, ja selvästikin huomataan myöskin näiden kysymysten kautta, että paljon liittyy epätietoisuutta sekä työn tilaajien, eli tämmöisten niin kuin työtä tarjoavien tahojen, että myöskin sitten työtä tekevien tahojen osalta, ja sitä halutaan hälventää, mutta se, mikä esimerkiksi työsuojeluhallinnon viesti tavallaan tässä asiassa on, niin on se, että kevytyrittäjyys ja työsuhteessa työn tekeminen, niin nämä on aivan paikallaan, kummatkin omilla tahoillaan, ja siihen ei sinänsä liity mitään sellaista, niin kuin, että kevytyrittäjyydessä esimerkiksi olisi mitään väärää, vaan se pitää tunnistaa ne hetket ja ne oikeussuhteet, joissa aidosti sitä työtä voidaan tehdä yrittäjänä. Ja toivottavasti tämän webinaarin jälkeen niin tämä asia myöskin on teille kuulijoille ja katsojille sitten hiukan selvempi. Kuitenkin tärkeää on ymmärtää se, että osapuolet eivät siitä oikeussuhteen luonteesta voi vapaasti sopia. Eli siis sopimuksen ehdoista, niistä tavallaan sopimuksen osatekijöistä, niistä voidaan kyllä neuvotella, mutta sitten kun se oikeussuhde on alkanut, siis ollaan aloitettu se työn tekeminen, niin sen jälkeen se, että siinä sopimuksessa vaan sovittaisiin siitä, että onko kyse työsuhteesta vai yrittäjäsuhteesta, niin sellaista sopimusvapautta ei ole. Sopimuksen ehdoista voidaan sopia siitä, mikä oikeussuhde on kyseessä. Se ei ole sopimuksen varasta, vaan jos työsuhteen tunnusmerkit täyttyy, niin kyseessä on silloin työsuhde. Ja tästä päästään siihen, että on hyvin tärkeää ymmärtää, mitä näillä työsopimuslain 1 luvun 1 pykälästä löytyvillä tunnusmerkistötekijöillä, niin mitä niillä oikeasti tarkoitetaan. Mutta ennen kuin me päästään siihen kovaan ytimeen, niin ehkä sellaisia pieniä punaisen lipun osoittavia, eli milloin kannattaa sitten siinä omassa asiassaan niin varmistua siitä, että kyseessä oikeasti on aito yrittäjyys, eikä sittenkään työsuhde. Eli käytännössä tämä kysymyksen asettelu jo osoittaa sen, että varsinkin meille tulevat kysymykset niin on sillä tavalla, että on aloitettu työn tekeminen kevytyrittäjänä tai vaihtoehtoisesti on tarjottu tämmöistä kevytyrittäjyyttä, yrittäjänä työskentelyä, ja niissä tilanteissa alkaa joku kello soida, joku punainen lippu liehua, ja semmoisia tyypillisimpiä ehkä hälytyskelloja on toisaalta se, että aikaisemmin sitä työtä on tehty työsuhteessa, työsopimuksen perusteella, ja sitten tarjotaan, että hei, tämähän olisi meille kaikille vapaampaa, jos rupesitkin tekemään tätä tämmöisenä kevytyrittäjänä. Että ihan samaa työtä, mutta niin voitaisiin muuttaa tämä tämmöiseksi toimeksiantosopimukseksi. Ja tämä on semmoinen ensimmäinen punainen lippu, jossa kannattaa miettiä, että onko tässä oikeasti kysymys yrittäjyydestä vai mistä tässä nyt oikeasti on kysymys. Toisaalta voi olla niin, että ei ole tämmöistä aikaisempaa työsopimusta pohjalla, mutta siellä työpaikalla niin osa työntekijöistä tekee työtä työsuhteessa ja osa sitten yrittäjäsuhteessa, ja työ on aivan sama, sitä johdetaan aivan samalla tavalla. Työ on sisällöltään sama, ehkä jopa ollaan samassa työvuoroluettelossa ja näin päin pois. Niin tämä on myös sellainen hälytyskello, joka pitäisi pistää miettimään, että onko tämä mun oikeussuhde nyt oikeasti yrittäjäsuhde. Toisaalta tällaiset niin kuin ulkoiset tekijät, kuten työajan määrittäminen, jo itsessään saattaa olla semmoinen, että sen pitäisi jo jotain lippuja liehuttaa. Tai toisaalta se, että tilaaja sitten estää tämän työsuorittajan
työn tekemisen muille kauhean niin kuin tavallaan vahvasti. Voihan meillä olla sellaisia niin kuin yrittäjänä tehtäviä töitä, joissa aidosti esimerkiksi tämmöisiin niin kuin yrityssalaisuuksiin liittyen, niin sitä estetään sitä työskentelyä samanaikaisesti muille, tai faktisesti työtä tehdään niin paljon, ettei ehdi tehdä työtä muille, mutta se, että jos niin tilaaja alkaa sitten esimerkiksi sopimusehdoin kauheasti estämään sellaista yrittäjän vapautta, niin sekin ehkä on sellainen punainen lippu, joka pitäisi pistää miettimään sitä, varsinkin kun nyt mietitään tätä niin kuin kevytyrittäjän näkökulmasta. Toisaalta sitten taas ne toimeksiantosuhteen ehdotkin saattaa olla itsessään sellaisia, että ne jollain tavalla pitäisi jo herättää kysymys siitä, että olisiko sittenkin kyseessä työsuhde, esimerkiksi vuosiloma, niin tyypillisesti varsinkaan sanana, joskus näkee jopa viitattavan, että tässä kevytyrittäjän suhteessa sovelletaan vuosilomalakia, joka itsessään on tietysti jo aikamoinen paradoksi, mutta tavallaan se, että jos siellä on tämmöisiä työsuhteille tyypillisiä elementtejä korvauskäytännössä tai niin tämmöisissä niin kuin vakioehdoissa, niin niidenkin pitäisi sitten jo osaltaan sitä kelloja soittaa. Mutta tämän kautta, niin kun tai jos, sanotaan enemmänkin jos teille herää epäilys siitä, että kumpi oikeussuhde tässä nyt mahtaa olla kyseessä, työsuhde vai yrittäjäsuhde, tai tietty joku muu suhde, siis voihan tämä palkaton harjoittelu tai niin perheenjäsenen työskentely yhtä lailla heittää kysymyksiä siitä, että mistäköhän tässä nyt onkaan oikeasti kysymys, niin tietysti katsomalla tämä verkkoseminaarin loppuun, niin toivottavasti se avaa jo suurimmat tai vastaa enimpiin kysymyksiin, mutta myöskin meidän verkkosivujen kautta työsuojelu.fistä löytyy aika tuore oma sivustonsa työsuhteen tunnusmerkeille, ja toisaalta aina voi kääntyä meidän päivystäjien puoleen ja soittaa meidän puhelinneuvontaa, jonka numero ja muut aikataulutiedot löytyy myöskin tuolta työsuojelu.fistä, eli siellä sitten pääsee keskustelemaan siitä omasta tilanteesta tarkastajan kanssa ja saa sieltä sitten ne täsmäneuvot siihen omaan kysymykseen, jos mielen päällä on kysymys yrittäjänä vai työntekijänä työskentely. Totta kai myös muissa asioissa, mutta niin myöskin tässä asiassa niin sieltä löytyy asiantuntevaa neuvontaa. Löytyy myöskin, mikäli toimitte osallistujalistasta päätellen, niin meillä on kuulijakunnassa myös paljon sellaisia joiden työtehtäviin ainakin nimikkeen perusteella kuuluu myöskin muiden auttaminen näissä kysymyksissä, mikä on aivan uskomattoman hienoa, että saadaan tätä viestiä jaettua myöskin sitä kautta eteenpäin. Meiltä löytyy 10 eri kielellä oletko työntekijä vai yrittäjä -ohje, eli sieltä näillä tyypillisimmillä maahanmuuttaja kieliryhmillä niin pitäisi olla käännettynä tämä niin kuin rautalankaohje, jolla pystytään tietoa jakamaan. Ja toisaalta meillä on sitten, tuli paljon kysymyksiä myöskin liittyen tällaisiin ei-työsuhdeasioihin siinä mielessä, että oli paljon verotukseen liittyvää kysymystä ja eläkevakuuttamiseen liittyviä kysymyksiä ja muita, niin Verohallinnon kanssa yhteistyössä eri viranomais- ja toimijatahot ovat tehneet tällaisen ohjeen, jossa kevytyrittäjyyden alkutaipaleelle pääsyä pyritään helpottamaan. Siellä on nämä perusasiat ja ohjataan oikeisiin paikkoihin siinä, mitä kevytyrittäjän tulee huomioida, kun tätä kevytyrittäjätaivalta tai yrittäjätaivalta tässä aloittelee, niin tähän veronohjeeseenkin kannattaa tutustua. Nämä löytyy käsitykseni mukaan näiden linkkien taustalla, kun materiaalin tuolta lataatte. Mutta hyvä, sitten päästään siihen varsinaiseen kovaan asiaan. Eli työsuhteen tunnusmerkit, tällainen käsitekokonaisuus, jota usein viljellään ja mitä siis tarkoittaa? Tämähän siis löytyy, niin kuin sanottu, niin työsopimuslain 1 luvun 1 pykälässä kaikki tämä määritellään. Tavallaan on kysymys aivan tavallisesta lain soveltamisalapykälästä, mutta se kätkee sisälleen tietysti tämän kaiken hienouden, eli sen, milloin kyse on työsuhteesta. Ja siitähän on siis kysymys silloin, kun työtä tehdään sopimuksen perusteella, henkilökohtaisesti, toisen lukuun, vastiketta vastaan ja johdon ja valvonnan alaisena. Eli kun nämä kaikki tunnusmerkistötekijät täyttyy, niin silloin kyse on työsuhteesta. Se, mikä näissä ehkä nyt siis on, tähän voisi ajatella, niin tämähän on helppo nakki, että jos se on tästä kiinni, niin ei muuta kuin rastia ruutuun ja katsotaan, mikä oikeussuhde on kyseessä, mutta tuossa myöhemmin, kun mennään näihin niin kuin one by one, niin huomataan, että
voi hitsivitsit, siellähän on aika helposti istutettavissa näiden kaikkien osalta myöskin semmoisia niin kuin yrittäjätyöhön sopivia elementtejä, eli asia ei ole lainkaan mustavalkoinen. Ja tätä tietysti niin kuin pyrittiin myöskin lainsäädäntöteitse tuossa hiukan auttamaan. Siis viime hallituskaudella oli projekti, jossa tätä pirstaloituvaa työelämää, uusia työn tekemisen muotoja, sitä pyrittiin lainsäädännöllä kohentamaan, että miten me saataisiin tätä oikeustilaa tästä paremmaksi ja asiaa sitten oikeusoppineet ja muut viisaat miettivät, mitä tälle asialle pitäisi tehdä ja tämä on yleiseurooppalainen tendenssi, eli siinä mielessä ei olla tämän asian kanssa yksin, mutta meillä on ollut tämä tämmöinen niin kuin työsuhteen tunnusmerkit on ollut pitkään, niin se on vakiintunut tulkintakäytäntö ja oikeustieteessä on sitten ollut tämmöinen kokonaisharkinta-ajatus olemassa jo pitkään. Ja tämän lainsäädäntötyöryhmän lopputulos oli se, että ei lähdetä säätämään mitään kolmatta kategoriaa, että kevytyrittäjyyttä ei kannata säätää, vaan me pärjätään hyvin näillä kahdella työntekemisen tavalla, joko siis ollaan työsuhteessa tai ollaan yrittäjänä ja mitään kolmatta kategoriaa ei tarvita, tulee vain lisää rajanvetotilanteita, että ei kannata siinä mielessä uutta säätää, mutta päädyttiin tuomaan lain tasolle. Siis tavallaan kodifioimaan lakiin se, mikä oikeustieteessä oli jo niin kuin pitkään vallinnut, eli tämmöinen kokonaisharkinta-ajatus. Ja se päädyttiin siis kirjaamaan niin, että tulkinnanvaraisissa tilanteissa työsuhteen olemassaolo arvioidaan kokonaisharkinnalla ottamalla huomioon. Ja siinä kohtaa nyt sitten lainsäätäjä tavallaan nosti, tämä kokonaisharkinta tietysti jo terminä kuvastaa sitä, että tekijöitä tämmöisessä oikeuden vaassa, niin voi olla siis paljonkin, ja siihenkin mennään tässä esityksessä vielä myöhemmin, mutta lain tasolle nostettiin kokonaisharkinnassa huomioitaviksi asioiksi työn tekemisen ehdot, olosuhteet, joissa työtä tehdään, eli käytännössä siis se, mitä on sovittu, ja toisaalta se, mitä ihan oikeasti sitten, miten sitä työtä tehdään. Sen lisäksi osapuolten tarkoitus oikeussuhteen luonteesta sekä muut osapuolten tosiasialliseen asemaan oikeussuhteessa vaikuttavat seikat. Eli aika lailla iso paketti, joka vaatii kyllä täsmentämistä. Ainakin näin niin kuin opillisesti. Toi ei vielä ehkä lukijalle avaa niitä kaikkia hienoja nyansseja, joita tämmöisessä kokonaisharkinnassa tulee ottaa huomioon. Mutta siinä mielessä lainsäädäntö selkeytyi viime kesänä, että tämä kokonaisharkinta tuotiin lain tasolle ilmaisuna. Tällä kuvaajalla niin ehkä vielä koitan selventää sitä, mitä tuossa äsken tuli maininneeksi, eli meillä on siis paketti nimeltä työsuhteen tunnusmerkit, joiden kautta me voidaan suoraan päätyä tekemään se arvio oikeasta oikeussuhteesta. Tämä on siis, voi sanoa, että siis suurin osa ja tietysti niin kuin lähes kaikki tilanteet niin ratkeaa pelkästään arvioimalla tunnusmerkkejä. Mutta niissä epäselvissä tilanteissa niin voidaan joutua tunnusmerkkien arvioinnin kautta menemään vielä kokonaisharkintaa ja siitä päädytään oikeaan oikeussuhteeseen. Eli tämä logiikka on hyvä jo tässä kohtaa tunnistaa, koska tästä kun lähdetään käymään näitä tunnusmerkistötekijöitä läpi, niin siellä saattaa niin kuin oma ajatus teillä kuulijoilla jo viedä johonkin konkreettiseen keissiin ja lähteä sitä miettimään, niin on hyvä ymmärtää tämä tunnusmerkistötekijöiden ja kokonaisharkinnan niin kuin välinen loogisuus. Mutta yksittäisten tunnusmerkistötekijöiden kautta, niin nämä on aika eri parisia. Siis sanalla sanoen on niin, että nämä viisi ei mitenkään, ainakaan ne ei ole niin kuin ongelmallisuudeltaan samanparisia, eli jotkut tunnusmerkit on huomattavasti ongelmallisempia kuin toiset. Ja tämä sopimus on yksi niistä helpoista, eli tämä harvoin esimerkiksi meillä valvonnassa tai varmaankaan työn tekemisen tilanteissakaan, niin tämmöinen varsinainen se, että perustuuko se työn tekeminen sopimukseen, niin se tuskin on ongelma, koska tälle sopimukselle ei aseteta mitään määrämuotoa. Siis sopimustunnusmerkkinä voi olla kirjallinen, suullinen tai jopa hiljainen. Käytännössä siis tilanne, jossa tullaan tekemään työtä ja sitä työtä ei tavallaan estetä, vaan se hiljaisesti se työn tekeminen sovitaan tapahtuvaksi ja tämä tämmöinen niin kuin sopimuksen olemassaolo. Niin tästä
ei oikeastaan juuri koskaan ole riitaa. Se, että minkä niminen se sopimus on, niin sillä ei tämän tunnusmerkin kannalta ole mitään väliä. Meillä on toimeksiantosopimuksia, kumppanisopimuksia, alihankintasopimuksia, you name it, kaikenlaisia sopimuksia, jotka sitten lopuviimein osoittautuukin työsuhteiksi, työsopimuksiksi, vaikka ne on nimetty joksikin muuksi. Eli siitä ei kannata niin kuin hämääntyä, että meillä on siis sopimustunnusmerkki, se ei tarkoita sitä, että se on tunnusmerkki, jonka mukaan jonkun sopimuksen pitäisi olla nimetty työsopimukseksi. Sitä sille ei tarkoita, vaan se, että ylipäätänsä työtä tehdään sopimuksen perusteella. Työn tekeminen työnantajan lukuun on sitten jo hiukan haastavampi. Tässä työnantajan lukuun tekemisessä, niin tämäkään ei välttämättä ole niin kuin kansankielisesti kerro vielä lukijalle hirveästi. Siinä on kysymys siitä siis, että kuka saa sen välittömän hyödyn. Ja tähänkin kysymykseen usein vastaus on se, että kyllähän minä siitä hyödyn näin työntekijänä tai kevytyrittäjänä, minä siitä hyödyn, kun minä saan sen vastikkeen siitä, minä saan sen rahan. Niin tätäkään sillä ei tarkoiteta, vaan varsinaisesti se, että siitä työpanoksesta, siitä, no sanotaan nyt vaikka jostain rakennustyöstä, siitä toimesta, että kannetaan lautaa ja valetaan betonivalua, niin kuka siitä hyötyy? No se työn tilaaja hyötyy siitä varsinaisesta työn suorituksesta, siitä, että se valu syntyy tai se seinä kasautuu sinne tai rakentuu, niin se on se hyöty, ja sitä tehdään jonkun toisen lukuun, jonkun toisen projektissa. Jos sä rakennat omaa aitaa, niin sä teet sitä siis omaan lukuun. Ja silloin sä et tee sitä kenenkään muun lukuun, kun se ei ole työsuhteesta, kun sä teet sitä itsellesi. Eli tavallaan niin tästä siinä lukuun tekemisestä on kysymys. Tämä harvoin sitten lopuviimein muodostuu ongelmaksi, eli nekin tilanteet, joissa sitä tehdään omaan lukuun, on ainakin tässä työsuhde vai kevytyrittäjä, niin siinä maailmassa se on usein aika helppo rajanveto, mutta meillä kuitenkin sit on näitä muita työsuhde vai esimerkiksi jonkun yhtiön osaomistaja, niin siinä rajanvedossa tämä tunnusmerkistötekijä voi sitten, tai esimerkiksi vaikka työskentely taloyhtiön, jossa siis ollaan yhtiön osakkaina ja työskennellään taloyhtiön lukuun, niin silloin voi olla kysymys siitä, että tehdään tosiaan siis jollekin muulle, tai sitten vaan ollaan talkoissa ja siitä hyödytään ikään kuin itse siitä työsuorituksesta, kun maalataan se oman osakkeen parvekkeet, jotka sinänsä kuuluisi yhtiön vastuulle, mutta kun siinä maalataan nyt se oman huoneiston seiniä, niin sitä niin kuin ikään kuin tehdään itselle. Eli tavallaan tässäkin niin ne rajanvetotilanteet on yleensä aika ilmiselviä. Mutta tosiaan tämmöinen yhtiön osaomistajan työskentely sinänsä sen osakeyhtiön lukuun niin voi muodostua ongelmaksi varsinkin sitten, tai ongelmaksi, mutta se voi olla tämmöinen haastava arvioitava, varsinkin tilanteessa, jossa sitten ei esimerkiksi nosteta varsinaista palkkaa siitä tehdystä työstä, vaan se palkkiomalli on tällainen osinkona tai muuna tällaisena yhtiön tulokseen liittyvänä palautuksena osakkeenomistajalle, ja sitä kautta se työskentely sitten itse asiassa hyödyttääkin. Se, että yhtiö tuottaa voittoa, niin se hyödyttää suoraan sitä niin kuin osinkojen kautta, ja siinä mielessä tämä, että tehdäänkö sitä nyt sitten yhtiön lukuun vai omaan lukuun, niin saattaa hämärtyä. Mutta työn tekeminen työnantajan lukuun, niin tämäkään ei tässä meidän niin pääaiheessa työsuhde vai kevytyrittäjä, työsuhde vai yrittäjä, siinä mallissa niin tämä työn tekeminen työnantajan lukuun ei useinkaan ole ongelma. Vastike kuuluu myöskin tähän helppojen tunnusmerkistötekijöiden sarjaan, nimittäin harvakseltaan työtä tehdään täysin ilman vastiketta. Tietysti näinkin on, mutta näissä tilanteissa, kun kevytyrittäjänä työskennellään, niin vastiketta yleensä saadaan, ja siinä mielessä vastike ei myöskään muodostu ongelmaksi. Se, että se vastikkeen sillä tulee olla taloudellista arvoa, se ei siis välttämättä ole rahaa, se voi olla muutakin, se voi olla tavaraa, se voi olla asunto. Toisaalta se voi olla myös mahdollisuus rahan ansaitsemiseen. Me on julkisuudestakin luettu juttuja, joissa sinänsä siis sovitaan vastikkeettomasta työstä
noin niin kuin nimellisesti sovitaan, että tästä ei makseta palkkaa, mutta sitten esimerkiksi saadaan tämä mahdollisuus rahan ansaitsemiseen, niin se voi olla siis jonkinlainen oppi, mutta se voi myös olla tänä päivänä esimerkiksi somenäkyvyyttä. Saadaan siis aivan rahan arvoista tällaista mainostilaa vaikka omalle tekemiselle ja sellaiselle tulevaisuuden ansaintapotentiaalille. Eli siinä mielessä niin kuin tämä pitää ymmärtää tämä vastike sellaisena niin kuin kaikenlaisena asiana, jolla on taloudellista arvoa. Ja sitä varten niin myöskin on hyvä huomata se, että tuleeko se raha suoraan. Tuleeko se raha suoraan työn tarjoajan tililtä työntekijälle vai kiertääkö se esimerkiksi nyt laskutuspalvelun kautta, niin sillä ei ole tässä vastikkeen saamisessa merkitystä. Siis vastiketunnusmerkin kautta ei ole väliä, kiertääkö se jostain se raha. Ja sillä tavalla myöskin näitä väitteitä joskus tulee, että enhän minä maksa sille mitään, vaan mä vaan maksan laskun tällaiselle laskutuspalveluyritykselle. Niin tämmöinen väite esimerkiksi, niin se ei ole kauhean kantavaa, koska tämä vastiketunnusmerkin täyttyminen edellytä sitä, että se raha siirtyy suoraan työn tilaajalta tälle työn suorittajalle. Henkilökohtaisuus. Tätäkin pitkään ainakin itse ajattelin niin, että ei tämäkään meille mikään ongelma ole. Tämänkin arvioiminen on siis helppoa. Kun mä puhun ongelmista, niin voin tietysti aina viranomaisnäkökulmasta, että onko sen selvittäminen tai sen arvion tekeminen vaikeaa, mutta samalla tavalla se arvio täytyy tehdä siinä niin kuin oikeussuhteen osapuolten välisessä arvioinnissa, ja tämä henkilökohtaisuuden olemassaolo, niin tässäkin meillä on ihan viimeaikaistakin työneuvoston lausunto ja oikeuskäytäntö siitä, että mitä tämmöinen henkilökohtaisuuden määrittely, niin käytännössä silloin, kun meillä on luonnollinen henkilö sopimuskumppanilla, siis tämmöinen aivan oikea elävä ihminen, siis teille, jotka ette juridista termistöä niin hyvin tunne, niin me puhutaan usein oikeushenkilöistä ja luonnollisista henkilöistä, ja luonnollisella henkilöllä tarkoitetaan tässä kohtaa ihmistä, niin silloin tämä luonnollinen henkilö, kun hän sitoutuu tekemään sitten työtä, niin se on usein aika selvää. Se on aika selvää, että silloin puhutaan siitä, että Virtasen Pertti tulee nyt tämän työn tekemään. Ja se, että hän on siihen nyt sitten hankkinut Y-tunnuksen, niin se on usein silti se, että tämä tehtävä nyt kuuluu Pertille. Ja se, että mikä merkitys me annetaan sitten sille väitteelle, että kyllä sen voisi Pertin puolesta joku tulla tekemään, joku muukin kuin, että Pertti saa sen kyllä myydä sen urakan eteenpäin aivan vapaasti. Hän voi siis ottaa Sirpan tekemään tämän työn puolestaan, ja tällä työn tilaajalla ei ole tälle asialle väliä, niin tässä me huomataan nyt semmoista pientä, miten mä nyt sanoisin, tämä otetaan sopimusehdoissa, otetaan huomioon, että sopimus tehdään Pertin kanssa, ja sopimusehtoihin kirjataan, että Pertti saa halutessaan tämän tehtävän myöskin sitten jollekin muulle taholle. Se voi tulla Pertin puolesta joku muu taho tekemään, tämmöisiä sopimusehtoja me nähdään, mutta todellisuudessa niin tähän usein liittyy aika paljon erilaisia hyväksymisprosesseja. Eli se, että pelkästään mahdollistetaan tällaisen sijaisen käyttö, niin se ei ole esimerkiksi työneuvoston lausuntokäytännössä, niin ei ole ollut ratkaiseva tekijä. Eli käytännössä niin, että kun tämä luonnollinen henkilö vaikka Y-tunnuksen kanssa niin tällaisen tekee, ja vaikka siihen liittyy tämmöinen mahdollisuus tehdä tai käyttää sijaista, niin tämä on kuitenkin sillä tavalla työsuhteelle aivan tunnusomaista, että pelkästään tämmöisen sijaisen tai alihankkeen käyttäminen, jos siitä pitää sopia sitten tämän työn teettäjän kanssa. Tällä annetaan aika isoakin arvoa, että mikä on se varsinainen työn tosiasiallinen olosuhde tässä kohtaa, eli millä tavalla tämä henkilökohtaisuus tosiasiallisesti tapahtuu siinä työsuhteessa tai siinä oikeussuhteessa, niin sille annetaan paljon arvoa. Mutta ehkä sellainen niin kuin yhteenveto tästä on se, että luonnollisen henkilön osalta, kun sopimus tehdään tämän kanssa, niin tämä henkilökohtaisuusedellytys hyvin todennäköisesti täyttyy.
Oikeushenkilöiden osalta, jos siis sopimuskumppanina tämä niin kuin business to business, eli sopimuskumppanina osakeyhtiö, niin silloin on huomattavasti haastavampaa arvioida sitä, että voi siis olla edelleen niin, että sopimus tehdään osakeyhtiön kanssa, mutta tosiasiallisista olosuhteista havaitaan, että kysymys on henkilökohtaisuudesta, tai että tämä työ on tarkoitettu tosiasiallisesti tehtäväksi kuitenkin sen esimerkiksi yhden miehen osakeyhtiön ainoan osakkeenomistajan kanssa, niin tällöin voi siis olla kysymys kuitenkin työsuhteesta, mutta on hyvin harvinaista ja meillä valvonnassa esimerkiksi niin on ollut haastavaa kyllä niin kuin todentaa näitä tilanteita. Sen voin suoraan sanoa, että jos sopimus on tehty osakeyhtiö tai yhtiömuotoisen toimijan kanssa, niin henkilökohtaisuus tunnusmerkin täyttyminen, niin sen arvioiminen on näyttäytynyt valvonnassa hyvin haastavana. Mutta silloin kun sopijapuolena on luonnollinen henkilö, on se sitten henkilöyhtiönä tämmöisen toiminimenä tai ei, niin tämä henkilökohtaisuustunnusmerkki hyvin usein täyttyy. Sitten me päästään varsinaiseen siihen haastavimpaan tunnusmerkistötekijään, eli johtoon ja valvontaan. Tämän ruotiminen aiheuttaa harmaita hiuksia kaikille tämän kanssa painiville. Oikeastaan väistämättä. Tähän tulee väitteitä puolesta ja vastaan niin moninaisin eri perustein, ja se ymmärrys siitä, mitä johdolla ja valvonnalla tarkoitetaan, se on sekä lain esitöissä että oikeustieteessä, niin sitä on niin monin sanankääntein ja monella tapaa esitetty, mitä tällä voitaisiin tarkoittaa tällä johdolla ja valvonnalla, et en yhtään ihmettele, että tämän asian kanssa painivilla on joskus vähän vaikeuksia. Ja tällä johdolla ja valvonnalla se, mikä tässä auttaa kuitenkin eteenpäin, niin on se, että on hyvä huomata, että kysymys on siitä, että työnantajalla on halutessaan mahdollisuus. Eli tämä on siis tämmöinen, tämän ei tarvitse toteutua. Siis sitä työtä ei tarvitse johtaa ja valvoa. Me tiedetään, että ei kaikissa aivan siis riidatta työsuhteessa tehtävissä töissäkään, niin sitä työtä välttämättä millään tavalla johdeta tai valvota. Asiantuntijatöissä, sellaisissa hyvin itsenäisissä töissä, niin ei kukaan johda ja valvo, vaan kysymys on siitä mahdollisuudesta johtaa ja valvoa sitä työtä. Eli käytännössä siis vaikuttaa siihen työnteon tapaan, aikaan, paikkaan. Ja tässäkin silloin, kun työ on otettu vastaan. Meillä tulee tästä vastaan tilanteita, joissa siis perustellaan työjohdon ja valvonnan puuttumista yksinomaan sillä, että työntekijä tai tämä työsuorittaja niin saa itse valita sen työn tekemisen ajan, ottaako hän työtä vastaan. Siis niin kuin annetaan kovasti painoarvoa sille asialle, että haluaako joku täysin siis vapaan tahdon alainen, täysivaltainen ihminen, niin haluaako hän ryhtyä työhön. Niin annetaan sille niin kuin se ratkaiseva merkitys. Vaan kun kysymys työjohdosta ja valvonnasta, sitä arviota pitää tehdä silloin, kun työtä on otettu vastaan ja sitä työtä on alettu suorittaa, niin onko silloin mahdollisuus johtaa ja valvoa sitä työtä. Eli käytännössä siis valvoa myöskin sitä, että nämä annetut ohjeet, niin niiden mukaan työskennellään. Mutta se tyypillisin virhe on sekoittaa tämä työaikaehtoon. Sitä huomiota tulee siis kiinnittää siihen, että onko työnantajalla tiedossaan nämä työtehtävien aika ja paikka, onko ne sillä tavalla aika ja paikkaa sidottuja. Se on niin kuin yksi tekijä. Miten ylipäätänsä se on siis sellaista työtä, jota voidaan johtaa ja valvoa. Tuossa tulee kohta, ei kun niin aivan, se on tässä alla. Eli siis tämä esimerkki tästä ammattiviulistista osoittaa hyvin sen, että kuinka paljon siinä kyseisessä työssä voidaan ylipäätänsä johtaa ja valvoa sitä työtä. Ja toisaalta se, että onko tällä tilaajalla, tällä työn tarjoajalla mahdollisuus varmistua siitä, että nämä työntekijät toimii näiden annettujen ohjeiden ja kriteerien mukaista työtä tehdessään. Mutta se mitä tämä työn aikainen sisällöllinen työjohtajavalvonta voisi tarkoittaa, niin se tosiaan vaihtelee hyvin paljon ja voi olla niin, että jotkut työt, niin se työjohtajavalvonta itse asiassa kohdistuu lähinnä näihin ulkoisiin seikkoihin, eli siihen, missä, milloin
sitä työtä tehdään ja mitä sitten esimerkiksi tilataan. Tämä ammattiviulistin keissi, otin sen tähän osoittamaan sitä, että meillä sitä rajanvetoa voidaan tehdä niin erilaisissa. Tämmöinen ammattiviulisti ei nyt ole mikään ihan kaikkein tyypillisin työtehtävä, mutta hieno osoitus siitä, kuinka tämä oli seurakuntamaailmaan sijoittuva tapaus, jossa osana orkesteria tilattiin ammattiviulisti tekemään siis aivan tätä ammattiviulistin työtä, soittamaan osana orkesteria, ja oli selvää, että siihen varsinaiseen tapaan, jolla tämä viulisti soittaa, niin siihen hän ei tällä seurakunnalla tai seurakunnan edustajalla, varmaan kirkkoherralla tai vastaavalla tässä tapauksessa, niin ollut mahdollisuutta tietenkään puuttua siihen, millä tavalla ammattiviulisti sitä viuluaan soittaa. Oli varmaan selvää myöskin, että hänellä oli jopa oma viulu mukana. Mutta niin Helsingin hovioikeus katsoi, että kokonaisharkinnan kautta toki, mutta ennen kuin kokonaisharkinnaan mennään, niin tätä johtoa ja valvontaakin on jouduttu arvioimaan, niin katsoi, että koska määriteltiin sitä, että milloin soitetaan, missä soitetaan ja mitä biisejä soitetaan, ne tuli kaikki työnantajalta, niin silloin että tämä johdon ja valvonnan tunnusmerkki tässä täyttyy. Ja tässä taisi olla kysymys odotusajan palkan maksamisesta, mutta että tavallaan se mikä hieno aasinsilta tähän meidän nyt tämän päivän teemaan tässä on, niin myöskin näin korkeaa ammattitaitoa ja tavallaan jopa tämmöistä hyvinkin poikkeuksellista taiteellisuutta vaativassa työssä, niin tämä työsuhteen olemassaolo ja siihen liittyvä johtajavalvonta niin voitiin arvioida täyttyvän. Toisaalta sitten taas usein sekoitetaan sitä mahdollisuutta ja toisaalta siihen työhön liittyvää sitä, että se johto voi tapahtua asiakkaan ohjeiden kautta. Eli pelkästään se tekijä, että itse asiassa työnantaja, tässä tapauksessa joka toimii sitten oikeussuhteessa siinä työnantajana, niin se ei itse asiassa määrittele ollenkaan sitä, mitä tehdään. Jos putkiasentaja tulee tekemään asiakaskohteeseen putkiasennusta, niin on selvää, että se asiakas määrittelee sen, että no koska tänne saa tulla ja mihin se hana laitetaan, mikä hana laitetaan. Ja toisaalta sitten taas meillä on rakennustapamääräyksiä, jotka määrittelee se, että miten tällaiset putkiliitokset ja mitkä on ne hyväksytyt tavat tehdä tätä työtä. Meillä saattaa siis olla nimenomaan rakennustapaan tai siihen liittyviä määräyksiä, toisaalta ehkä elintarvikemääräyksiä, hygieniamääräyksiä liittyviä tavallaan sellaisia ulkoisia ohjeita, jotka määrittelee sitä työtä aika merkittävästikin. Ja se ei silti tarkoita sitä, etteikö työnantajalla olisi siinä laajuudessa, kun se siihen työhön noin ylipäätänsä kuuluu, niin mahdollisuus johtaa sitä työtä. Toisaalta se valvonta, niin se valvontakin voi tapahtua. Ei ole siis niin, että valvonnalla tarkoitettaisiin, että työnantajan edustaja koko ajan seisoo olan takana ja valvoo sitä työskentelyä. Sitä ei tarkoiteta tällä tunnusmerkistötekijänä valvonnalla, vaan sitä, että se valvonta voi esimerkiksi tapahtua asiakkaiden palautteen kautta. Eli se, että työnantaja kerää tai mahdollisuus kerätä asiakaspalautetta ja sitä kautta ryhtyä sitten toimiin, niin se riittää tähän valvontaan aivan hyvin. Ja korostan vielä sitä, että se pelkkä mahdollisuus johtaa ja valvoa riittää. Se, että tehdäänkö sitä johtajan valvontaa faktisesti, niin se ei ole asiassa ratkaiseva. Ne väitteet, joita meillä johtoja ja valvontaa usein tulee, niin siihen ehdottomasti yleisin on tämä oikeus kieltäytyä töistä. Eli se väite siitä, että kun meillä tulee työtarve, niin me soitetaan siitä tälle kevytyrittäjälle ja hänellä on ihan kaikki mahdollisuudet kieltäytyä töistä. No, tämäpä on enemmänkin semmoinen työaikaehtoon. Työneuvosto lausunnossaan totesi oivallisesti, että tässä on kysymys tällaiseen vaihtelevaan työaikaan liittyvästä työaikaehdosta, ja se on aivan työsuhteelle, työsopimukselle tyypillistä, että tällaisesta vaihtelevasta työstä voidaan sopia, jossa työntekijä saa kieltäytyä tarjotusta työstä. Ei ole siis tekijä, joka yksinomaan ratkaisisi sitä, ettei johtoa ja valvontaa ole. Toisaalta se väite siitä, ettei työnantaja edes tiedä,
millä tavalla sitä työtä siellä tehdään, koska ei ole paikalla, niin tämäkin väitteenä on sellainen, joka ei kovin pitkälle kanna. Toisaalta se, että väitetään, että sitä johtoa ja valvonta, niin kyllä sitä on, mutta sitä niin vähän, että eihän tässä voi oikeastaan katsoa tunnusmerkistä tekijän täyttyvää, niin sillä kuinka paljon sitä tehdään, niin kuin me äsken kuultiin, niin pelkästään se mahdollisuus siihen riittää. Tai toisaalta väite siitä, että eihän me seurata sen työaikaa, niin tällaisella väitteelläkin pyritään tätä nimenomaan valvonnan osuutta tässä väheksymään. Ja tietysti se, että soveltuuko työaikalaki ylipäätänsä, niin on aivan erillinen kysymys siitä, että onko kysymys työsuhteesta. Eli meillä on siis työsopimuslain soveltamisala ja se, että onko kyse työsuhteesta. Ja meillä on erikseen työaikalain soveltamisala, jossa esimerkiksi tätä autonomia-edellytystä, sitä kuinka vapaata se työ on, niin tarkastellaan sen työaikalain soveltumisen näkökulmasta. Mutta kun me pidetään fokus siinä työsuhteen olemassaolossa, niin silloin tämmöisellä asialla, kun pidetäänkö työaikakirjanpitoa, ei sen johdon ja valvonnan arvioimisessa ole ratkaisevaa merkitystä. Toisaalta usein sit sanotaan, että ei sitä johtojen valvontaa ole, koska sehän saa tehdä työtä muillekin. Eli käytännössä siis on mahdollisuus kilpailevaan toimintaan. No, meillä on työsopimuslaissa kilpailevaan toimintaan liittyvä kielto, eli työn aikaista tällaista ilmeisen vahingollista, työnantajan vahingoittavaa toimintaa, niin tällaista ei työsuhteessa suvaita, mutta silti kyllä muuta työtä voi tehdä samaan aikaan, kun on työsuhde voimassa toiseen työnantajaan. Eli siinä mielessä kaikki työn tekeminen toiselle ei ole suinkaan kiellettyä, eli pelkästään sillä perusteella ei voi sanoa, että no, hänellä on yrittäjävapaus, kun hän saa tehdä töitä muillekin. Ja toisaalta on niin, että tämmöisestä niin kuin vahingoittavan kilpailuteon tai hyvän tavan vastaisen kilpailuteon, niin siitä voidaan myös sopimuksella niin kuin työntekijää suojaavasti, tai siis sanotaan työntekijän eduksi, niin voidaan siis sopia kun tätäkin usein sanotaan tämmöisen niin kuin sopimusehtona, että mehän ollaan sovittu tässä meidän kevytyrittäjä toimeksiantosopimuksessa lukee, että saat tehdä töitä myös muille. Saat tehdä töitä myös kilpailijoille. Niin siis tällaisen kilpailevan toiminnan salliminen, niin mun käsityksen mukaan aivan mahdollista myös työsuhteessa. Eli sillekään niin kuin mitään yksinomaista merkitystä voidaan antaa, että tällainen niin kuin kilpaileva toiminta tai toimiminen kilpailijalle on mahdollistettu sopimusehdoina. Nyt me päästään tähän vaiheeseen, jossa me on tämä vihreä laatikko, me on se siis hanskattu. Me ollaan nyt päästy siihen, että meillä on jokainen työsuhteen tunnusmerkki käyty. Ja tässä meidän jokaiseen keissiin, tämähän on siis selvää, että oikeussuhteen luonne, niin se tulee tapauskohtaisesti harkita. Eli kun teillä on mielessä joko se teidän oma asia tai harkitsette työvoiman hankkimista ja mietitte sitä sen teidän oman työn näkökulmasta tai toimitte semmoisissa tehtävissä, että joudutte jonkun muiden oikeussuhteita arvioimaan, niin nyt me ollaan päästy tämä vihreä vaihe ja nämä tunnusmerkit arvioimaan ja seuraavaksi siirrytään tähän kokonaisharkinnan ihmeelliseen maailmaan. Eli niin kuin todettua, niin kysymys on siitä, että tulkinnanvaraisissa tilanteissa. Eli kokonaisharkintaan siirrytään vaan, kun on kyse tulkinnanvaraisesta tilanteesta. Toisaalta siinä on myöskin sit kysymys siitä, että sinne kokonaisharkintaan ei tarvitse mennä, jos on selvää, että nämä tunnusmerkistötekijät ei täyty. Eli siis yksikin näistä jää täyttymättä, niin se arvio ei sitten kokonaisharkinnalla enää ikään kuin työsuhteeksi muutu. Eli kysymys siitä, että jos nyt sitten, mä tiedän mikä näistä tunnusmerkistötekijöistä tässä esimerkissä valittaisi puuttuvaksi, mutta yhtä kaikki, niin se, että jos joku tunnusmerkistötekijöistä ei täyty, niin kokonaisharkinta ei tarvitse mennä. Kyse ei ollut työsuhteesta, ei työsuhteen tunnusmerkit täyttynyt, end of story. Mutta jos nyt sitten kuitenkin kävi niin, että nämä kaikki tunnusmerkistötekijät täyttyi, mutta edelleen tämä työsuorittajan asema jää epäselväksi, niin sitten me siirrytään sinne kokonaisharkintaan. Ja se sanana, että tulkinnanvaraisissa tilanteissa, tai jotenkin itsellenikin, jos mä ainakin niin voin nostaa täällä kättä pystyyn, että tämä on tosi haastava, siis tehdä se ajatustyö, että okei, meillä nyt täyttyi nämä tunnusmerkistötekijät, kaikki tunnusmerkit täyttyy, yes, mutta joku
Tämähän pitäisi olla siis tällä tavalla objektiivista ja näin, mutta sanana tulkinnanvarainen tilanne niin ei ole kovinkaan tarkkarajainen. Siis ei ole helppo ottaa tuosta 100 ihmistä, esitellä samat faktat ja kysyä, että oliko tämä nyt tulkinnanvarainen tilanne vai ei. Mutta joka tapauksessa tulkinnanvaraisissa tilanteissa, eli siis sellaisissa tilanteissa, joissa tunnusmerkistö täyttyy, tunnusmerkistötekijät, kaikki täyttyy, mutta on jokin horjuttava tekijä, joka sitten puoltaisi kuitenkin ehkä yrittäjyyttä. Eli jää siis epäselväksi. Ja tällöin on yleensä kysymys, ja oikeustieteessä siis ajateltu, että työn suorittajan asemaa leimaa jonkinlainen erityinen itsenäisyys, julkisuus tai yleisyys. Eli jonkinlainen sellainen toimiminen, yleensä siis sen oman työn markkinointi esimerkiksi, niin voisi olla sellainen, joka työn suorittaja markkinoi sitä omaa toimintaansa hyvinkin laajasti ja on sillä tavalla yleisesti saatavilla tämä hänen palvelunsa, niin se voisi olla esimerkiksi semmoinen niin kuin julkisuutta ja yleisyyttä kuvastava tekijä, joka puoltaisi sitä, että no nyt joudutaan tätä kyseistä oikeussuhdetta. Eli hän saattaa olla siis sillä tavalla, että henkilö markkinoi kevytyrittäjänä omia palveluitaan vaikka rakennusalalle, sitten solmitaan yksi toimeksianto, mutta siinä kyseisessä toimeksiannossa, vaikka hän on siis sitä niin markkinoinnista palvelua, mutta kun hän on sen yhden toimeksiannon ottanut vastaan, niin sitä oikeussuhdetta arvioidaan siinä yhdessä toimeksiantosuhteessa. Onko kysymys yrittäjyydestä vai työsuhteesta. Ja sillä ei ole siis ratkaisevaa merkitystä, että hän on ollut ikään kuin kaikkien saatavilla. Näinhän voidaan ajatella, että kun sulla on, sä voit laittaa vaikka LinkedIniin sellaisen, että etsin työtä ja olen tarjolla ja nimenomaan työsuhdetyötä. Eli pelkästään se, että joku on julkisesti käytettävissä, niin se ei osoita sitä, että aina olisi kysymys yrittäjyydestä. Mutta se on tämmöinen yksi horjuttava tekijä, jonka kautta voidaan joutua tekemään tätä kokonaisarviota. Toisaalta aika tyypillistä on se tämmöinen taloudellinen sitoutuminen siihen toimintaan, eli jonkinlainen yrittäjäriskiin viittaava elementti, eli ehkä niiden niin kuin merkittävissä määrin vaikka koneiden ja laitteiden hankkiminen tai joku muu tämmöinen taloudellinen sitoutuminen, niin ne voi olla tekijöitä, jotka sitten horjuttaa sitä työsuhteen olemassaoloa sillä tavalla, että joudutaan siirtymään kokonaisharkintaan. Meillä on oikeustieteessä sitten kehittynyt niin kuin kirjallisuudessa ja oikeuskäytännössä niin tavallaan erilaisia listoja siitä, mitä nämä kokonaisharkinnassa tänne oikeuden vaakaan laitettavat punnukset sitten voisi olla. Ja yleensä ajatellaan niin, että nämä on jaoteltu aineellisiin tunnusmerkkeihin ja muodollisiin tunnusmerkkeihin. Eli käytännössä niin, että nämä aineelliset tekijät, aineelliset tunnusmerkit tässä kokonaisharkinnassa on enemmän sellaisia, jotka konkreettisesti kuvaa niitä työn tekemisen olosuhteita. Ja muodolliset tunnusmerkit on sitten sellaisia sanansa mukaisesti muodollisuuksia. Mutta aineellisia tällaisia yrittäjätyön tunnusmerkkejä, niin niitä voisi olla, no tämä toiminnan yleisyys ja julkisuus, tietynlainen yrittäjävapaus, eli se, että sitä omaa palvelua markkinoi, niin se on yksi tekijä siis tässä kokonaisharkinnassa. Toisaalta yrittäjäriski on semmoinen niin kuin, jolle annetaan tosi paljonkin, siis ainakin niin kuin maallikoiden puheissa tai siis sellaisissa puheissa, joissa tämä käydään keskustelua tästä ilman mitään oikeustieteellistä taustaa, niin yrittäjäriskille annetaan paljon merkitystä, mutta sillä on myös ihan merkittävä riski tässä kokonaisharkinnassa aivan oikeastikin. Eli käytännössä siis se, että on riski menettää jotain sijoitettua pääomaa. Jonkinlainen taloudellinen riski siitä toiminnasta. Se on jotain todella niin kuin elimellisesti kuuluu siihen yrittäjyyteen ja se riski menettää se pääoma. Mutta toisaalta meillä on myös tosi paljon sellaisia töitä, joissa semmoista pääomatarvetta ei ole, siis joka ei ole niin pääomasidonnaista ja siinä mielessä pelkkä esimerkiksi läppäri riittää tai se oma ammattitaito eikä vaadi siinä mielessä mitään riskiä, niin toisaalta sitten taas tällekään ei voi antaa tämmöisessä kokonaisharkinnassa mitään niin kuin yksinomaista painoarvoa. Tässä kokonaisharkinnassa sille työaikojen määrittelylle
voidaan antaa ja annetaankin merkitystä. Eli siis siinä mielessä, että se ei ole ratkaiseva tekijä arvioitaessa johdon ja valvonnan alaisuus tunnusmerkistä tekijää, mutta sille kyllä annetaan painoarvoa kokonaisharkinnassa. Toisaalta se korvauksen määrä yhtenä tekijänä, eli siis taas me keskustellaan siitä, että no tämänhän täytyy olla yrittäjyyttä, kun maksetaan niin paljon kovempaa korvausta kuin vaikka TESin mukaan olisi palkkataulukon mukaan pitänyt maksaa, niin totta kai tälle asialle siis voidaan antaa tässä kokonaisarvioinnissa merkitys esimerkiksi puoltaen sitä, että kun yrittäjä tekee työtä, niin hänen tulee siitä itse sitten tilittää erilaisia maksuja, tapaturvamaksuja, sosiaalimaksuja, muita tällaisia, eli sen kuuluukin olla korkeampi sen korvauksen kuin työsuhteesta maksettavan korvauksen, mutta niin sekin vaan yhtenä tekijänä kokonaisharkinnassa. Tämmöinen samanaikaisten toimeksiantojen toteuttaminen on yrittäjätyölle tyypillistä ja toisaalta ehkä se, että kaikkein suurimman merkityksen antaisin sille, tai ainakin yhden suurimmista merkityksistä antaisin sille, että tämä lopputulos on se, mitä tilataan. Et silloin kun yrittäjältä tilataan puhdasta aikaa, siis totta kai meillä voi olla rakennusurakka, jossa laskutukset on tuntiperusteisesti, tai meillä voi olla asianajajan työ, jossa laskutus on tuntiperusteisesti. Ei se siis ole mikään sellainen, mutta toisinpäin ajateltuna, jos tilataan pelkästään lopputulos, eli tilataan joku tuote tai joku kokonainen urakka, tai tämän tyyppinen niin kuin kokonaisuus, niin ne on tällaiselle alihankinnalle, siis se, että yrittäjä tilaa yrittäjältä, niin se on tyypillistä, että tilataan ennemmin joku palvelukokonaisuus, tuotekokonaisuus, kuin että tilattaisiin ajassa mitattavaa työpanosta ja työvoimaa. Eli tämä on myös sellainen tekijä, joka kokonaisharkinnassa, niin sitten tämmöinen niin kuin tämä lopputuloksen tilaaminen tai sen kokonaisuuden tilaaminen niin voisi olla tämmöinen yrittäjätyötä puoltava kokonaisharkinnan elementti. Muodollisten tunnusmerkkien puolella meillä sitten tosiaan on näitä erilaisia rekisteröitymisiä, kuten kaupparekisteri-ilmoitusten tekemistä, sen Y-tunnuksen hankkimista, ennakkoperintärekisteriin ilmoittautumista ja toisaalta ehkä tietyn vaikka eläkevakuutuksen, tässä tapauksessa nyt sitten yrittäjän eläkevakuutuksen ottamista, niin näillä muodollisille tunnusmerkeillekin annetaan kokonaisharkinnassa painoarvoa ja itse ehkä ajattelen, että varsinkin silloin, kun henkilö on siis näitä vakaasta omasta tahdostaan tehnyt, niin silloin ne osoittaa sitä, mitä me kokonaisharkinnassa lainsäätäjäkin nosti ihan sinne lain tasolle, niin tämän osapuolten käsityksen oikeussuhteen luonteesta. Niin nämä on ehkä sitä kuvaavia seikkoja. Että jos henkilö ottaa Y-tunnuksen ja hankkii yrittäjän eläkevakuutuksen, niin se jollain tavalla osoittaa ehkä henkilön omaa halukkuutta toimia yrittäjänä. Mutta taas korostan, yksiä pieniä punnuksia oikeuden vaassa tehtäessä kokonaisharkintaa. Sen lisäksi en malta olla sanomatta, että esimerkiksi valvonnassa niin me enenevässä määrin huomataan, että kevytyrittäjyys tai tällainen oikeussuhteen naamioiminen joksikin muuksi kuin työsuhteeksi, niin liittyy valitettavasti tällaisena yhtenä keinona työperäiseen hyväksikäyttöön. Ja silloin on selvää, että me ei voida antaa niin kuin oikeussuojaa tai semmoista niin kuin kovinkaan suurta merkitystä sille, että henkilö, joka aivan faktisesti ei ehkä ymmärrä kieltä, ei ymmärrä toimintatapaa, kulttuuria, ei ymmärrä työlainsäädäntöä, niin se, että hänelle on sitten näitä muodollisia tekijöitä ilmoitettu ennakkoperintärekisteriin, hankittu yrittäjäeläkevakuutus ja Y-tunnus, niin näille tekijöille, niin kuin ymmärrätte tämmöisen työperäisen hyväksikäytön tilanteessa, niin ei voida antaa, no sanoisin, juuri minkäänlaista painoarvoa. Siis ei voi olla niin, että nämä nauttisivat jotain tämmöistä oikeussuojaa, kun esimerkiksi on tehty toisen puolesta näitä. Eli tämä varmasti on ehkä aika helppokin ymmärtää. Toisaalta se, että mikä on se korvauksen maksamisen tapa, niin sille voidaan antaa siis merkitys, mutta ei ratkaisevaa merkitystä. Eli käytännössä siis se, että tuleeko se
tuleeko se jonkun tämmöisen niin kuin laskun kautta maksettavaksi ja laskutuspalvelun kautta sitten lopun viimein sille työn suorittajalle suoritetuksi, niin sille kyllä siis muodollisena tekijänä niin voidaan tässä kokonaisarvioinnissa antaa merkitys. Mutta taas muistutan siitä, että sillä ei ole vaikutusta siihen vastiketunnusmerkin olemassaolo, vaikka se kiertääkin jonkun tämmöisen palvelun kautta. Omien työvälineiden merkitys tähänkin liittyen usein tulee väitteitä, eli niin hänen täytyy olla yrittäjä, koska hänellä oli oma pora mukana. Tai hänellä on se oma viulu tai oma läppäri, jolla hän työskenteli, niin hän täytyy olla yrittäjä. Ja tälle ei myöskään niin kuin anneta muuta merkitystä kuin sitten osana kokonaisharkintaa, niin totta kai voidaan ottaa huomioon, mutta on syytä korostaa sitä, että meillä on ihan nimenomainen säännös työsopimuslaissa siitä, että työntekijä korvausta vastaan niin voi omia työkalujaan käyttää. Ja meillä keskeisimmissä työehtosopimuksissakin on tämmöisiä työvälinekorvauksia jopa niin kuin yhteisesti sovittu. Mutta toisaalta sitten taas niin yrittäjyyttä voi myös puoltaa se, että on hankittu esimerkiksi joku hyvin kallis maansiirtokone, jolla sitä työtä tehdään, niin se voi ehdottomasti olla siis yrittäjyyttä puoltava tekijä. Ja sitä kautta myöskin näiden niin kuin omien koneiden ja välineiden käytölle niin ei voi antaa ratkaisevaa merkitystä. Ehkä myöskin sillä on merkitystä, että niin onko niistä sovittu sitten sen oman laitteen käytöstä niin kuin erillinen korvaus, vai onko se osa sitä ostopalvelukokonaisuutta erittelemättä, että se on työpanos ja kone, esimerkiksi vaikka tämmöinen maansiirtoesimerkki, niin siinä usein ostetaan sitten maansiirtourakkaa hintaan 250 tunti tyyppinen laskutusmalli, jossa ei sinänsä eritellä työlle ja koneen käytölle mitään erillisiä korvauksia. Niin kaikki tällaiset tekijät vaikuttaa siinä kokonaisharkinnassa. Toisaalta meillä voi olla tällaisia, mä en edes osaa ihan arvioida, että onko näillä merkitystä osana kokonaisharkintaa. Itse olisin valmis sanomaan, että on. Oikeuskäytäntö ei mun käsityksen mukaan niin kauhean tiukasti, eikä oikeuskirjallisuuskaan ottanut kantaa siihen, että mikä merkitys muualta lainsäädännöstä tulevilla rajoitteilla on. Mutta meillä on siis lainsäädäntö esimerkiksi kiinteistövälityksen tai tämmöisten luvanvaraisten elinkeinojen osalta noin yleisestikin tähän poiminut 2 sellaista keskeistä, jotka meillä valvonnassa on tullut vastaan, eli käytännössä kiinteistövälitykseen liittyy tiettyä säännöstöä välitysliikelain kautta, eli tavallaan normistoa siitä, että se kieltää tällaisen luvan siirtämisen toiselle yrittäjälle, ja jos joku sen luvan alla harjoittaa toimintaa, niin hän täytyy jonkinlaisessa palvelussuhteessa olla, ja meillä tavallaan palvelussuhdemuotoina yksityisellä puolella on yksinomaan tämä työsuhde, eli siinä mielessä niin kun en ole välitysliikelain asiantuntija enkä kiinteistövälityksen luvanvaraisuuden asiantuntija, mutta olen antanut itselleni kertoa, että siellä kuitenkin tämmöisiä tiettyjä rajoituksia on. Ja siitä olen aivan varma, että meillä liikennelupien maailmassa niin meillä on rajoituksia sille, että millä tavalla me liikenneluvanvarasta työtä voidaan sitten tätä lupaa siirtää. Eli käytännössähän tämä malli, jossa tämmöinen kevytyrittäjä useimmiten toimii, on siis se, ja nyt vietynä tänne kuljetuksen maailmaan, koska tämä on nyt meillä semmoinen niin kuin yleistyvä havainto, niin halusin tämän ikään kuin tikunnokkaan tässä kohtaa nostaa, että tämä pitää ymmärtää. Että meillä on siis kuljettaja, joka ehkä on rekisteröitynyt, on Y-tunnuskin olemassa, hän kuljettaja sitten työpanostaan tarjoaa kuljetusyritykselle, joka on siis se liikenneluvan haltija. Luvanvaraisesta elinkeinosta siis kysymys täytyy olla. Traficomin luvittama on saanut liikenneluvan, joka hankkii myöskin näitä tehtäviä. Hänellä on, tai yleensä tämmöisellä kuljetusyrityksellä myös on itsellään se koneet ja kalusto, eli tarjoaa kaluston ja tavallaan nämä työtehtävät tälle kuljettajalle. Kuljettaja tarjoaa siis vain tämän työpanoksensa, ja tämä korvaus sitten hoituu laskutuspalveluyrityksen kautta laskuttaen. Ja laskutuspalveluyritys tekee sen, minkä heille kuuluu, eli siis hoitaa sen byrokratia, hoitaa ne pakolliset maksut ja muut siitä ja oma komissionsa päältä. Ja näinhän tämä toimii. Mutta se, mikä tämän
liikennelupan maailmassa estää, niin on se, että tällaisen liikenneluvan luovuttaminen toiselle yritykselle, nämä liikennelupiin liittyvä lainsäädäntö estää sen luvan, eli toisen liikenneluvan luvalla ei voi toinen yrittäjä tehdä työtä. Ja siksi se, että joku tarjoaa työpanostaan tällaiselle liikenneluvan haltijalle, niin hänen täytyy olla siis palvelussuhteessa, joko vuokrasuhteessa, vuokratyöntekijänä tai sitten suoraan työsuhteessa kuljetusyritykseen, mutta se, että sen täytyy kuitenkin olla niin kuin työsuhdetyötä, mitä toisen yrityksen liikenneluvalle tehdään. Ja siinä mielessä niin tämäkin yhtenä tällaisena tekijänä tässä kokonaisuudessa, se miten se tähän varsinaiseen työoikeudelliseen arvioon liittyy, niin sitä voi nyt sitten suuremmat työoikeusviisaat tapella siitä, että mikä merkitys tälle voitaisiin antaa, mutta itse ajattelen niin, että taas käytännönläheisesti, kun ollaan luomassa, olette hankkimassa työvoimaa kuljetusalalla, niin tämä tulee ymmärtää, että meillä on tämä työoikeudellinen normisto ja siihen liittyvä tunnusmerkistötekijät ja kokonaisharkinta, ja sitten meillä on täällä muualta lainsäädännöstä tulevia reunaehtoja ja esteitä, esimerkiksi käyttää kevytyrittäjän työpanosta luvanvaraisessa kuljetusliiketoiminnassa. Niin kuin sanottua, niin kevytyrittäjyys, niin sillä on paljon hyötyjä ja se nimenomaan siinä tarkoituksessa, että tälle yrittäjän tielle on helppo lähteä, niin se on siinä aivan oivallinen apukeino. Meillä kuitenkin valvonnassa, niin voin sanoa, että on tullut vastaan erilaisia tällaisia itsensä työllistämisen muotoja, joissa sitten lopuviimein tarkastuksen jälkeen niin on havaittu, että kyse oikeasti onkin työsuhteesta. Esimerkiksi erilaiset asiakaspalvelutehtävät kahviloissa, ravintoloissa, jäätelömyynnissä, toisaalta kaupan alalla hyllyttäjänä. Meillä on siis ollut tällaisia, että se työjohtajavalvonta, mukaan lukien kaikki muutkin tunnusmerkistötekijät, niin on ollut niin vahvaa, että niin tosiasiallisesti on ollut kyse työsuhteesta, vaikka sitten onkin tämmöisen kevytyrittäjäpalvelun kautta sitä hommaa pyöritetty, ja tässä kohtaa niin kuin viranomainen on arvioinut sitten tämän oikeussuhteen toisin. Toisaalta meillä on esimerkiksi nuoriin liittyen, niin meillä on erilaisia nuoriin työntekijöihin liittyviä säännöstöjä ja jopa lupamenettelyjä, ja se, että niitä sitten pystyttäisiin kiertämään tämmöisten yrittäjyyksien kautta, niin siihen on ollut hiukan kielteinen suhtautuminen. Ammattiautoilijoista jo puhuttiinkin, ja yksityinen sosiaalipalvelualakin näyttää sellaiselta toimialalta, jossa enenevässä määrin on tavallaan tämmöistä yrittäjyyttä lähdetty kokeilemaan, ja tosiasiallisesti, niin sehän on taas tällaista useimmiten korkean ammattitaidon ja asiantuntijuuden vaativaa työtä, jossa se työnantajan varsinainen työjohtajavalvonta on aika vähäistä, johtuen siitä, että on koulutettu ammattihenkilö, joka toisaalta tekee sitä suhteessa asiakkaisiin sitä varsinaista työtä, mutta näissäkin niin se, että ymmärretään tämä työjohdon ja valvonnan tunnusmerkin moninaisuus, niin helpottaa valitsemaan oikean oikeussuhteen myös yksityisellä sosiaalipalvelualalla. Toisaalta sitten on näitä tällaisia ehkä joskus julkisuudessakin aika ajoin nousevia koiranhoitajia tai ruokalähettejä, metsänistuttajia, niin näissäkin niin valvonnassa on siis havaittu, näihin aivan hyvin siis voi sopia yrittäjyys, en sano sitä, mutta sanon, että me ollaan valvonnassa havaittu, että virheellistä oikeussuhteen luonteen-arviointia on tehty, ja näissä haluan herättää teitä kuulijoita siihen, että tämä oikeussuhteen luonteen-arviointi täytyy kussakin tapauksessa erikseen tehdä. Me saatiin aivan valtavasti, niin kuin ehkä alkuun totesin, saatiin ihan valtavasti kysymyksiä ennakkoon, ja kun sitä kokonaisuutta kahlasin läpi, niin ajattelin, että toivon mukaan, niihin siellä oli siis totta kai toistoa niissä kysymyksissä, niin tällä läpiviennillä saadaan vastattua suurimpaan osaan niistä puhtaan työoikeudellisista kysymyksistä, ja sitten loppuihin sellaisiin yksittäisiin nyansseihin niin pyritään vastaamaan sitten podcastissa. Tämän webinaarin aikana olette saaneet sitten kysymyksiä, ja myöskin
tarvittavilta osin tai mahdollisilta osin niin ruoditaan podcastin puolella sitten ja toisaalta tuli paljon kysymyksiä, jotka ei ollut tämmöisiä niin kuin työsuojeluviranomaisen toimialaan tai työlainsäädäntöön liittyviä, vaan siellä oli verotukseen, erilaisiin tukiin, sosiaaliturvakysymyksiin, vakuutuksiin liittyviä kysymyksiä, niin siinä kohtaa suosittelen menemään linkin kautta katsomaan ton verottajan yhteistyössä muiden kanssa tekemään todella hyvän ohjeen, josta sitten löytyy oikeat polut ja oikeat vastaajat erilaisiin kysymyksiin, niin sitä kautta pääsette varmasti tiedon lähteille. Myöskin pienenä muistutuksena se, että meidän nettisivuilta löytyy lisätietoa ja myöskin näillä kielillä. Tämä on ehkä sellainen, jota haluan erikseen painottaa, että varsinkin se työperäinen hyväksikäytön ehkäisy, niin se on keskeinen osa työsuojeluviranomaisen toimintaa ja siksi on tosi tärkeää, että me saadaan oikeaa tietoa maahanmuuttajien oikeilla kielillä, saadaan se viesti perille, että miten suomalaisessa työelämässä tämä työsuhte ja yrittäjän välinen rajaveto tapahtuu, niin sieltä löytyy kieliversioita ja tosiaan viime kädessä sitten soittoa sinne meidän puhelinneuvontaan, niin sieltä viime kädessä se tieto löytyy. Mutta tämän muistutusdian siivittävänä minä kiitän, että olet jaksanut katsella tätä webinaaria tähän saakka ja missään nimessä ei saa poistua, vaan nyt päästetään Mikko lauteille ja puhumaan meille hiukan siitä, että mitä sitten kun kyse on tämmöisestä itsensä työllistäjästä, niin miten hänen työturvallisuutensa, mitä se lainsäädännön näkökulmasta näyttää yhteisellä työpaikalla. Mikko, ole hyvä. Päivää vaan minunkin puolestani ja minä olen Mikko Järvenreuna, työsuojelutarkastaja ja tarkoitus on tosiaan teille kertoa kevytyrittäjien ja itsensä työllistäjien vastuista työturvallisuuslain ja yhteisten työpaikkoja valvovan tarkastajan näkökulmasta. Ja varmaan on ihan hyvä aloittaa yhteisen työpaikan määritelmällä. Ja sillä on muutama tällainen tunnusmerkki laissa annettu ja näistä tähän olen nostanut, että siellä pääasiallista määräysvaltaa käyttävä pitäisi työpaikalta löytyä ja että samanaikaisesti toimii useampi kuin yksi tai peräkkäin toimii kuin useampi kuin yksi itsenäinen työsuorittaja tai työnantaja ja sitten, että niiden tulisi voida vaikuttaa toisten toimijoiden turvallisuuteen tai terveyteen siellä työpaikalla. Ja näitä työpaikkoja tosiaan varmasti kaikille alkaa mieleen tulemaan, että niitä monesta paikkaa löytyy ja niitä kaikilla toimialoilla onkin. Tavanomaisimpia esimerkkejä ehkä on yhteiset rakennustyömaat ja telakka-alueet esimerkiksi. Tai teollisuuden kunnossapito on sellainen, joka on hyvin pirstaleista nykyään ja tehdasalueet ovat normaaleja yhteisiä työpaikkoja. Kuljetuksen alalla on satamia, lentokenttiä, kuljetusterminaaleja. Palvelualalla ehkä, joka on myös suuria määriä työllistävä ala, niin kauppakeskuksia, suuria kauppoja, joissa nämä tunnusmerkistöt täyttyvät ja ehkä vaikka julkishallinnon puolelta voisi nostaa sairaalat sellaisena esimerkkinä, jossa sitä palveluntuottajaa monenlaista on. Ja jos kootusti katsotaan tässä ensin mitä työturvallisuuslaista kevytyrittäjille ja itsenäisille työnsuorittajille velvollisuuksiksi annetaan, niin tiivistetysti ne on tähän nyt koottu ja yhteistoimintaa ja vaaroista tiedottamista ja työympäristöstä huolehtimista ja sitten on erityisenä vaatimuksena tunnisteiden käyttöäkin ja nämä velvollisuudet tosiaan tulevat ihan muutamasta työturvallisuuslain pykälästä ja tulevilla tässä seuraavat diat niin katsotaan
mitä ne sitten tarkoittaa. Ja aika monesti tarkastustoiminnassa ollaan aika kysymysmerkkinä, kun tarkastaja rupeaa riittävästä keskinäisestä yhteistoiminnasta puhumaan. Ja se ei olekaan aina aivan helppo määritellä, vaan se täytyy sieltä työpaikan olosuhteista lähteä liikkeelle, että mitä sillä tarkoitetaan. Mutta keskeistä siinä kuitenkin on se, että kaikilla yhteisillä työpaikoilla niin siellä toimivien on yhdessä huolehdittava siitä työpaikan turvallisuudesta. Ja se tarkoittaa sitten myös sitäkin, että itsenäisetkin työn suorittajat, kevytyrittäjät ja muut vastaavat, niin heidänkin on osallistuttava siihen työpaikan yhteistoimintaan. Ja mitä se sitten milläkin työpaikalla on, niin pääasiallista määräysvaltaa käyttävä sille ne raamit siellä sitten tekee sen työpaikan luonteen ja laajuuden mukaisesti. Tässä on varmaan helppo ymmärtää sitä asiaa, että jos puhutaan vaikka yhteisestä rakennustyömaasta, jolla on sen aikana niin useita satoja yrittäjiä vaikka, niin se on vaatii aivan erilaiset rakenteet kuin sellainen työpaikka, jolla käy vaikka putkimies tekemässä lyhyen urakan ja siitä selvitään siitä riittävästä yhteistoiminnasta sellaisella toimijoiden välisellä epämuodollisella keskustelulla. Mutta riittävyyttä arvioidaan kuitenkin aina sitten sen työn ja toiminnan ja se työpaikan olosuhteiden mukaisesti. Ja sitten tiedottamisvelvollisuutta voidaan lähteä käsittelemään sellaisesta näkökulmasta, että myös sen kevytyrittäjän on tunnettava ne työnsä vaaratekijät. Ja se on sellaista aivan tavanomaista työturvallisuuslain sisältöä siellä kaikkia työnantajia koskevana, että tunnistetaan mitä vaaroja siinä työssä on. Ja tämä velvollisuus on tuotu myös yhteisellä työpaikalla toimiville itsenäisille työnsuorittajille. Ja se tarkoittaa käytännössä sitten sitä, että pitää osata kertoa, että millaisia vaaroja siitä työstä, mitä sinne tullaan tekemään, niin voi muulle työympäristölle ja työntekijöille aiheutua. Ja käytännössä se myös tarkoittaa jonkinasteista järjestelmällisyyttä sen oman työn itsenäisen työn oman työn arvioinnin osalta ja koittaa se jotenkin todennettavaan muotoon saada. Useinhan se on niin, että näitä jopa jo vaaditaan sieltä pääasiallista määräysvaltaa käyttävän toimesta, eli jotka näissä ovat toimineet ja joille se on tuttua, niin saattaa saada lomakkeita täytettäväksi ennen kuin työpaikalle edes pääsee. Ja sitten on huolehtimisvelvollisuus yleisenä, joka on myös muussa työturvallisuuslaissa tuttua sisältöä. Ja huolehtimisvelvollisuus nyt yksinkertaistetusti tarkoittaa sitä, ettei omalla toiminnallaan ei saa muiden turvallisuutta vaarantaa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitten ihan konkreettisia toimenpiteitä, riippuen siitä, että mitä se työn sisältö sitten on. Jos se on lamppujen vaihtoja kauppakeskuksessa huutopiste netistä ostetulla henkilön nostimella, niin pitää huolta siitä, että se nostin on kunnossa ja että se työ ei voi aiheuttaa muille työntekijöille ja siellä kauppakeskuksessa sitten vaaraa. Ja ihan se vaatii siis ihan konkreettisia toimenpiteitä, alueiden rajaamista ja muunlaista. Ja tällaisista lähtökohdista sitä on sen itsenäisenkin työn suorittajan lähestyttävä. Ja samalla se huolehtimisvelvollisuus tarkoittaa myös sitä, että ne toimenpiteet sitten, joita tehdään,
niin myös seurataan, että ne siellä työpaikalla ovat vaikuttavia, että ei voi etukäteen valita, että näin tehdään ja sitten huomata, että ei sillä toimenpiteellä ollutkaan vaikutusta ja edelleen vaarannetaan. Ja tämä kaikki on ihan kaikkien toimijoiden yhteisessä pakissa oltava myös. Ja sitten on tosiaan erikseen säädetty tunnisteiden käytöstä yhteisille rakennustyömaille ja telakka-alueille kuvallisen henkilökortin velvollisuus käyttää kuvallista henkilökorttia. Ja sitten henkilökortista on käytävä ilmi sen työmaalla työskentelevän veronumero, mutta myös se, että se on itsenäinen työnsuorittaja. Se on sitten hyvä kysymys, että mitä siihen sitten konkreettisesti kirjoitetaan. Käytännöt valvontahavaintojen perusteella on aika moninaisia, mutta ajatellen esimerkiksi, että jos siihen laitettaisiin joku laskutuspalvelun nimi, niin sehän ei suoraan välttämättä kerro, että kyseessä on itsenäinen työsuorittaja sitä korttia katsovalle. Eli tässä on kiinnitettävä sitten huomiota siihen, että se kortti nämä muodolliset vaatimukset täyttää. Ja tästä on sitten muutama poikkeus työpaikoille, tällaiset tilapäisesti poikkeaville henkilöille ja sitten yksityishenkilön omaan käyttöön rakennettaville, kun rakennuttajan toimii yksityishenkilö. Ja sitten on vielä muita toimijoita. Työpaikoilla on siis rooleja joissa voi itsenäinenkin työsuorittaja, kevytyrittäjä olla muutenkin kuin niin, että varsinaisesti töitä siellä työpaikalla tehdään. Ja se on hyvä tunnistaa, jos omaan rooliin jotain näitä kuuluu. Tavanomaisestihan se on esimerkiksi, että toimitetaan joku kone työpaikalle, jota myydään tai valmistetaan tai muuta, ja sitten tai vastaavasti osallistutaan työympäristön turvallisuussuunnitteluun tai tarkastetaan jotain koneita työpaikalla, toimitaan työpaikalle kulkevien tavaroiden lähettäjänä tai kuormaajana, ollaan ehkä kiinteistön omistajaa, satamilla on omia vastuuhenkilöitä ja näillä on tosiaan moninaisia. Tässä tämä dia jää teille sitten tosiaan sinne luettavaksi ja pari diaa tähän perään on vielä, että mitä nämä konkreettisesti nämä muiden toimijoiden vastuut voivat siellä tarkoittaa. Jos siitä noston vaikka tekee, että vaarallisten aineiden turvallisuusvaatimuksia, kun on säädetty, niin siitä on aivan omaa laajaa kemikaalilainsäädäntöä. Ja sitten jos ajatellaan vaikka vuokranantajia, joiden toiminnasta meille monesti ollaan yhteydessä, niin heidänkin on toimittava niin, että työturvallisuuslain vaatimukset sitten on mahdollista siellä työpaikalla toteuttaa. Tavanomaisesti nämä saattavat liittyä vaikka sisäilmastoasiointiin, ilmastoinnin puhdistuksiin ja sen kaltaisiin asioihin. Mutta tässä tällainen todella lyhyt ja pintapuoleinen nopea käynti multa ja olkaa ihmeessä meihin päin yhteydessä, mikäli kysymyksiä yhteisiltä työpaikoilla toimimisesta herää. Kiitos. Kiitos esityksistä, Aki ja Mikko. Ennen kuin päätämme verkkoseminaarin, muistutan vielä muutamasta hyödyllisestä linkistä. Ensinnäkin tapahtumasivulta löydät kaikki tämän tapahtuman aineistot. Tämä esitysmateriaali siellä jo on ja videotallenne tulee sivulle ihan lähipäivinä. Tallenteeseen tulee myöhemmin tekstitys myös englanniksi ja ruotsiksi. Ja yleisökysymyksiä käsittelevä podcast viedään samalle sivulle lähiviikkoina. Kaikkea tämän tapahtuman materiaalia saa mielihyvin jakaa eteenpäin. Ja sivulta työsuojelu.fi/live löytyy kaikki työsuojelun tapahtumatallenteet. Eli jos kiinnostaa esimerkiksi
palkka, työaika, häirintä tai psykososiaalinen kuormitus aiheina, niin näistä muun muassa löytyy verkkoseminaarit sieltä. Ja Spotifysta meidän podcastin löytää nimellä Työsuojelua puhekielellä. Kannustan myös tilaamaan työsuojeluhallinnon uutiskirjeen, joka julkaistaan 4 kertaa vuodessa. Lopuksi esitän teille vielä pienen pyynnön. Saatte näinä hetkinä sähköpostiinne lyhyen palautekyselyn ja toivomme, että vastaatte siihen ja kerrotte, mitä konkreettista hyötyä tästä verkkoseminaarista teille on tai mitä olisitte toivoneet, että tekisimme eri tavalla. Nyt kiitän teitä osallistumisesta ja toivotan kaikille oikein hyvää kevättä. Hei hei!